No niin, eli siis nyt on luukun aika, mutta sitä mitä MSPn maalle on tapahtunut. Lunta! Aivan ihanaa. Ja minä sain eilen Elite kuukauden vipin. Oli vähän ongelmissa, kun minulla oli ei vippiä. Niin, etsitäänpäs luukku, ja se on just vipeillä. Ja sieltä paljastui jolla. Eli mä halusin tämän takia vipin. Ja mä olin vähän ongelmissa näitten suhteen. Ui, miten se? Kato, tästä. Joulupukki hännättäminen. Totta sanoa. Eikä luukku ykkönen. Ja. Se on ollut siis tätä paitaa joku vuosia. Ja nyt se on täällä. Mä en muista minkälainen se oli, joten hetki. Eli nyt on timanttitaso. Ja on kiva, koska mä nähdään tätä. Eli silloin oli viikon ei voi olla. Sitten 20 se on säilää. Tässä on näin. Päivät kauan. Eli se ei laskenut sitä. Nyt vaikka päivä, sitten tulee se toinen päivä. Sinne ei ole lisää, koska niin jatkaa mitä tässä. Sitten kato niistä ja joten saa tykätä. Kun mä pääsin 13, niin mä olin just edes paikalla. Mä olisin moikka! Käyn ihasteessa vaan. Tämä se haisikko. Haissu.